Tämähän oli niin selvä, kuulkaa tää juttu. Ei tässä ole enää mitään. Niitä ohjataan joko tuonne Lukkarimäen tielle urheilukentälle tai niitä ohjataan liittymään ja sieltä suoraan Hattuseen ohi sinne. Täällä on joku tirsku, en tiedä mikä sillä. No. Sitten tulee liikennemerkkiä. Kaikki rajoitetaan suurin piirtein mitä on. Kaikki rajoitetaan suurin piirtein mitä on. Nopeus pistetään 20. Nopeus pistetään 20. Nopeus pistetään 20. Koska vasemmalla kääntyvä liikenne on vaarallista ja tukkii liikennettä, usealta päin tullessa pitää taas kääntyä Lukkarimäen tielle. Kun tullaan urheilukentältä, ei saa kääntyä taas vasemmalle. Eli kaikki me ohjataan oikealle kääntymään, koska oikea kääntyminen on paljon näppärämpää kuin muualla. Vielä urheilukentälle tehdään muutama liittymä lisää, eli yksi sisään, yksi ulos ja vielä kävelijät. Tämähän oli niin simppeli homma kuin olla vaan voi. Tämähän oli niin simppeli homma kuin olla vaan voi. Vielä pieni huomautus, että Zetoreilla on etuajo-oikeus ja nopeusrajoitus ei koske Zetoreita. Ja se, että jos ottaa tarpeeksi monta kertaa oikealle, niin sehän on vastaan. Kyllä, juuri näin. Tarpeeksi monta kertaa oikealle, niin sehän on vastaan. Kyllä, juuri näin.